Stala videopodcast-kuvausryhmä singahti tänne Vuolteen torille ja edelleen keskiviikkoiltaa Tammerfestissä vietellään. Ja tämän päivän pääesiintyjä Vuolteen torilla on Negative Orkesteri ja Jonne puuttuu kuvioista. Missäs Jonne on? Jonne on tuolla vielä lepäilee ja kerää voimiansa illan keikalle. Että pikkusen oli semmoista kutinaa, että pystyykö tulee lauteelle. Mutta kyllä mä Jonnen tuntien mä luulen, että se kyllä sieltä kapuaa. Aika henkensä uhalla. Tässä oli vähän hässäkkää. Vähän kainalossa veikkaan, että silti tulee. Ei se ikinä ajoissa ole terveenäkään tullut, että niin, kyllä se on ihan normaalia. Me ollaan menty, se on mennyt vähän tuossa kortisonipiikkien voimalla. Että niinku sulla on vähän tuommoista meininkiä ollut. Et niinku, kyllä se sanoo ainakin tänä aamuna, että lähtee hommat. Niin tuossa oli viime viikonloppuna, oli vissiin vähän tiukempia settejä tuolla Rovaniemellä ja muualla, kun ei oikein kunto tahtonut kestää. Joo, siellä oli vähän semmonen kolea 7 astetta plussaa ja sitten semmonen pieni pohjoistuuli siinä. Suomen kesä. Joo, vettä tuli kun aisaa, hirveä myrsky päällä. Ei sinne, kyllähän siinä pikkumies vetää itseensä nenänäkkiä tukkoa. Käytiin eilen haastattelemassa teidän faneja tuossa, ne oli odottamassa jo maanantai-iltapäivästä lähtien, niin on reilut 2,5 vuorokautta suurin piirtein. Onko tämä ihan tavallista, että teidän fanit leiriytyy keikkapaikan lipunmyynnin eteen ja odottelee teitä? Kyllähän niitä on aika hulluja tapauksia. Tosiaan oltiin Nosturissa tuossa puolitoista vuotta sitten, niin siellä oli kans jengiä. Silloin oli yli 30 astetta pakkasta ja ne venaili siellä pihassa. Okay. Täytyy kyllä niin kuin lojaaliudesta antaa kyllä isot propsit. Joo, kyllä tässäkin toimintaa. Nämä samat prinsessat oli Aitoon keikalla ja oli tuolla Rovaniemen keikallakin telttailemassa. Menehän se kesä näinkin sitten. Joo, menehän siinä telttaillessa. Niin. Lepposaa. Mitäs teillä on kesä mennyt tähän saakka? Kyllä tässä on yritettykaan sittenkin pitää telttaa pystyssä. Että Joka suhteessa. Niin aivan. Kukat kukkii jo. Niin. Oletko Kesäfiilistelyä. sitten koska käynyt viimeksi tuolla maailmalla keikkailemassa? Mä en ole ihan hetken tutustunut teidän keikkakalenteriin. Viimeksi käytiin Itävallassa, onko näin? Joo, on. joo. Eli Nova Rock-festareilla, olisiko siitä nyt sitten pari viikkoa tai puolitoista tai jotakin kumminkin sinne päin. Niin Viinissä ne oli, Joo. eli Itävalta-hommia. Sellainen helvetin isot hyvät niinku festarit, että ryhmää oli ties kuinka monta 10 000. Niin ja muutenkin hyvät sykkeet. Se oli ihan hauska reissu. Kävin hyppäämässä elämäni ensimmäistä kertaa tandem-bensihypyn, ylipäänsä ensimmäisen bensihypyn tuon meidän rumpalismiehen, eli Lämmerin Jampan kanssa, kun sillähän on korkean paikan kammo ja lentopelko, kuten minulla myös. Eli härkänen pelkääminen, niin oli sellainen 155 metrin jösäytys, minkä sai sitten vetää tandemilla, eli kaksin ollaan ja turvaa toisesta ja leiskautettiin. Se oli erikoishommia. Tuosta heteromeininkiä. Sitäpä. Fanit otti kuvia ja naureskeli, kun poikia jännitti niin paljon ennen hyppyä, että suut kuivas kummallakin ja sieltä jengi joutui hakemaan vettä ja että ottakaa tosta ennen kuin hyppäätte. Onko teillä mitä fiiliksiä tämän jälkeen tullut, että onko lentopelko ja yleensäkin korkean paikan kammo edelleen olemassa? Se on vähän kuin semmoista, että kun se ei oikein niin lähde millään. Hirveästi. Sitä voi laimentaa erinäköisillä niin aineilla, mutta se ei kyllä poistu. Se turruttaa pystyy. Se on aika pahakin välillä. Sillain, niin kun pelkää, että tulee tonttia. Niin ja keikkamatkalla kuitenkin pitää lentää. Äsken olitte siis Itävallassa ja mun käsittääkseni teillä on pikkasen nyt lomaa ja sen jälkeen singahdatte taas jonnekin ulkomaille. 19. päivä. Ruotsiin johonkin festareille. Ajetaanko? Me muuten ajetaan sinne. Jes, ei tarvi lentää. Sitten on syyskuussa pikku Saksan rundi tulossa. Day 11 lämpää teitä silloin tuolla. Mitäs tää rundi pitää sisällään? Mitäs se Saksassa on aina ollut mukavaa? Sinne vaan tien päälle. Ihan mukava poiketa. Mun muistaakseni siellä on joku 8 vetoa niin tällä kertaa. Niin. Ei kai siinä se Kiva nähdä. Joka kerta on ollut aina enemmän porukkaa. Ja katsotaan.
luulen, että nyt on aika hyvä pöhinät taas. Niin siellä on suomalainen musiikki on aika kovassa nosteessa parhaillaan tuolla Saksanmaalla ilmeisesti. Ainakin mitä niin kuin sieltä tulee raportteja pitkin poikin. Niin, no toivottavasti. Onhan se siellä ollutkin sillä lailla, mutta niinku, niin. No kyllä nyt vähän useampi bändi pääsee taas vetään sinnekin päin. Juu. Sano jotain. No, Jotain rakentavaa. Saksassa on hyvää makkaraa ja sit siellä on helvetin kiva soittaa nykyään, kun siellä on jengiä aina omillakin keikoilla meillä nykyään vähän niinku tuvat täynnä. Joo. Niin ainahan ei tietenkään näin ole ollut, eli sekään ei syntynyt siinä mielessä yhdessä yössä, että siellä monet rundit on jo väännetty, niin nyt kun sinne menee, niin se on hirveän hyvät tohinat ja pöhinät aina, niin se on niinku hirveän miellyttävää itselle. Muutenkin siellä on ihan hauska siinä mielessä mennä, kun siellä opettaa paljon uutta kieltä muun muassa ja erilaisia kulttuurellihommia, niin siinä sitten tällainen Rovaniemenkin poika vähän viisastuu. Niin, joo, ne on vähän haiskahtais siltä, että ne olisi vähän lepposempia kavereita kuin täällä kotimaassa nää semmoista, että ei ole semmoista jurottajaa siellä vähän niinku, että siellä vähän niinku puhutaan mieluummin jostain positiivista asioista. Siellä niin paljon kyräillä. Niin, sulla se sitä kyräily. Eikö se ottaa pohjalaista melankoliaa? Niin, varmaan se on sitä, että en mä tiedä niinku. No ei pohjalaiset kyllä kyräily, ne saa kyllä suoraan vittu. Ei niinku. Tulee puukkoa selkään. Kyllä huomannut niinku. Tikkoja vähintään. Tähän loppuun vielä teidän Tammerfest-veteraanien tällaiset niin kuin Tammerfest-vinkit tähän loppuviikolle. Tässä on vielä monta päivää kemuilua jäljellä ja teilläkin vapaat alkaa nyt, niin varmaan jotain suunnitelmia on Tammerfestinkin varalle. Joo. Ei muuta kuin tonne Tampereen yöhopaa, ei siinä muu auta. Kokeileen onneensa, että kyllä se meikäläiset, en mä ole ikinä onnistunut oikein festejä vetää sillä oikein suosiolla hyvin. Että aina niissä on jotain räväkkää tapahtunut, yleensä helvetin paha ollut. Nämähän on silloin härkäiset festarit, kun nämä kestää just sen jonkun viikon tai jotain, mitä hengessä niin kuin ihan älyttömän monta päivää, niin tässähän on hyvä syke, kun ottaa just sellainen, että reppu selkää, jossa on perus ei mitään tai maksimissa juomat eikä tietenkään minkäänlaisia vaihtovaatteita tai muuta. Ja sitten hengailee tuossa sen 5 päivää, satoi tahi paistoi ja eikä nuku ikinä niin kuin Uniklubi Jussi Tammerfesteillä 2003 samassa sykkeessä ja sitten kattelee, kun siinä viikko on mennyt, että jaa, nyt taisi ohjelma loppua, että mitä sitä sitten tekisi. Tollain ilman minkäännäköisiä suunnitelmia. Joka paikassa on kumminkin jotain musiikkia aina. Niin se on ihan sama, mihin puskaan sammut ja herät, niin eikö siinä vähintään just joku Kari Peitsamo soita akustista kitaraa ja laula sulle ja 2 muulle punkkarille, jotka on myös sammuneena. Mikä sen hienompaa? Taas Sivan kautta sitten. Niin. Vähän niin kuin sitä henkeä. Se on mun mielestä näissä kyläjuhlissa ihan niin kuin kaikkein hienoin syke. Näin siis Negative-yhtyö jätket. Me jatketaan täällä Tammerfestin sykkeessä. Äijät nousee hetken kuluttua tuohon Vuolteentorin stagelle.